No niin, että me on varttut kuule ihan sydänhakka. Tässä olisi vähän ruusuja. Oi, siellä aina jaksat ihan. Laita lämpimään veteen. No niin. Leikkaa se... tyvet. No niin, se on se konsti, juu. No nyt tulee kuule hyvä ihminen sisälle. Me on niin varttut. Tää istumaan kuule ihan reippaasti vaan ja rohkeasti. Mm-hmm. Kuule, mulle voisit siellä kuiskia. Tiedätkö, kun me ollaan oikein sairasta, ettei tuolla makkaa tuolla popissa tuolla. Totta kai. Joo, kato niin. Totta kai. Ettei kärsi. Mm. No? Minä olisin valmis solmimaan pitkäaikaisen. Jopa vakinaisen suhteen sinun kanssasi. Aha, joo joo. No mutta tuota, otat siihen kahvia? Joo, kiitos. Joo. Aha, no niin. Ja jos olisi jotain pientä väkevää sinne sekaan. Niin? Olen vähän puissa, niin kuin sanotaan. Ruokaa ja irti vapusta! Mikäs se oli? Kuule, se oli se täti, se nälkäinen täti. Vartu vähän, mie tulee. Tule istumaan tänne minun kanssani. Ruokaa! No tule, tule! Anteeksi, me tulee justi. Siihen pidät pääs kiinni, tai minä tapan sinut ja nyt syöt! Sä et anna sen koskea itteesi, onko selvä? Syöt mielipuoli. Muist! Että pitää olla ihmisellä kuule tuommoinen riippa. Ottaisinko minä silmälasit pois? No minkä tähän? Monet naiset vierastavat. Älä nyt hyvä mene, milloin mennä tällöin siihen hukkaa? No, niin, kato nyt. Minä haluaisin kertoa sinulle jotain pientä itsestäni. Minä toivon, että sinä teet samoin. Niin? Minulla on tässä kuvia, pieni albumi naissuhteistani. Niin. Tässä Raija. Aha. Hän oli sairaanhoitaja, hyvin pätevä niin, ihminen. Niin, just tässä hyvä ammatti. Pirjo. Aha. Kuva suttuinen. Niin, ei ne aina onnistu. Lavatansseista. Aggressiivinen naprapaatti. Kuule, älä hyvä ihminen, karju! Tiedätkö, tulet huomenna uudestaan, kiitos kukista, nyt lähdet kävelempään. Voisitko sinä kertoa jotain itsestäsi? Ei, ei minulla mitään kertomista. Olisiko valokuvia? Ei ole valokuvia, ne on hyvin huonoja, kaikki keijo kuulee pääasiassa. Aina en minä voisi... Mikäs möreäs? Se oli se täti kuule, se voi huonosti. Moi! Ei me enää makuuhuoneeseen rauhoittumaan. Te voitte olla täällä. Ei, työtte voi mennä sinne, kun siellä on Keijo. Mä käyn vessaan, se on ainoa vappaa huone. Siis tähän on törkeä. No, oot sä päästänyt Keijon tänne? Minä olin pakon eessä, mä en käy nyt vessaan, se on ihan hyvä. Ei, sä oot pimeä. No, siis Keijo nukkuu mun sängyssä ja toi rillipää on täällä. Onneksi olko. Hei. Tässä vappu maksaa. Niin, kuule. Mä taidan lähteä kotiin. Kiitos ihanasta illasta. Mene hyvä mies. Sopiiko tavata huomenna kello 6? Sopii, kaikki sopii, mutta mennään ihan oikeesti vessaan. Se on ihan ok. Mänkää, sehän on intiimini, ihana. Niin. Hei, nyt siellä pussaat minun ja lähet kotiin. Minä olen monessa suhteessa rohkeampi kuin uskottekaan. Sitä ei kukaan epäile, mutta ensin pitää lähteä. Huomenna kasvitieteellinen puutarha kello 2 sopii. Sopii, kaikki sopii, jos nyt vaan lähet. Hei, älä. Sä oot ihana. Niin säkin. Niin, nyt lähet kuule menemään ihan totta. Ihminen voi kiihottua piilevästi. Juu, ja näkyvästi. Nyt lähet kyllä menemään. Hei, ja ukot molemmat. Nyt päätti kotiin, kuulkaa. Meillä älä rähjää häneille. Riisi. No niin, mä huomenna. Joo, huomenna. Pusi.